Kainuulainen liikenneministeri ja vasemmiston kansanedustaja Merja Kyllönen on tuonut viime aikoina liikenneasioita koskien vähintäänkin ihmeellisiä esityksiä ja avauksia. Ja aiheeseen on herännyt myös perussuomalaisten puoluevaltuuston jäsen Kai Haavisto Espoosta. Hyvää huomenta ja tervetuloa lähetykseen. Huomenta, huomenta. Nettilehti Uuden Suomen blogikirjoituksenne olette otsikoinut Avoin tilitys ministeri Kyllöselle ja siinä kysytte, että ministeri Kyllönen, onkohan nyt kaikki kotona? Mistäs kenkä puristaa? Niin, mua ihmetyttää yleisesti tämä ministeri Kyllösen ehdotukset, jotka liittyy näihin liikenneturvan parantamiseen, mutta eihän näillä parantaa liikenneturvasta, vaan lisätään autoilijoiden kustannuksia. Että se tässä nyt lähinnä ihmetyttää ja sitten myös tämä nimitysasia, eli miten voi tällaisella koulutuksella päästä ministeriksi, liikenneministeriksi. Eli se on sama, jos mä itse hakisin tällä mun koulutuksella aivokirurgiksi, se on sama asia, voidaan suoraan verrata. Sen verran pitää taustoittaa, että itselläni on siis pitkä historia kuljetusalalla. Joo, 80-luvun lopusta 2000-luvun alkuun 25 maata on kiertänyt rekalla, eli ollut Semppissä tuolla Saksassa ja muuta, että on pitkä kokemus eri kuljetusalan tehtävissä ja armeijassa on myös kouluttanut kuljettajia, että sen perusteella lähdin kirjoittamaan tätä Uuden Suomen blogia. No kokemuksien perusteella, että nähtävästi taida liikenneministerin esityksiä ja osaamista kovin korkealla arvostaa. No en mä tiedä, voiko kaupan kassalla tai museoviraston kokemuksella ryhtyä liikenneministeriksi, että en ymmärrä millä perusteella näitä liikenneministeriöitä valitaan sitten. Niin tuo liikenneministerin paikkahan nyt ei varmasti ole se kaikkein houkuttelevin paikka ja nähtävästi oli näin, että Arhimäellehän tuota paikkaa tarjottiin, mutta Arhimäki osasi valita viisaasti. Joo, sanotaan Kyllönen olisi varmaan parempi kulttuuriministeri kuin liikenneministeri. Ylen A-Talk-ohjelmassa ministeri Kyllönen esitti promillerajan laskemista 0,2 promilleen. Ja jos nyt puhutaan näistä liikenneasioista, niin eikö tämä olisi hyvä asia tai miksi ei olisi? Mitä tulee tähän promillerajan laskuun, niin mun mielestä on näitä lillukan varsia, eli sillähän vaan lisätään poliisien työtaakkaa, kun niille muutenkaan resursseja hoitaa kunnolla tätä liikennevalvontaa. Jos ajatellaan nyt, että jos se laskisi 0,2 promilleen, niin jos se puhallutaan tuolla tien päällä, sulla näyttää 0,3, niin poliisia joutuu viemään sut verikokeisiin, johon siinä se 0,1 kerkee jo laskemaan siinä verikokeisiin mennessä. Tässä ei ole mitään järkeä. Mun mielestä pitäisi enemmän kiinnittää huomiota näihin väsyneen ajamiseen, huumeisiin ja muihin, että nämä on ihan villukan varsia, tämmöiset promillerajan laskut. Niin tokihan tuohon kännissä ajamiseenkin pitäisi huomio kiinnittää ja siihen puuttua, mutta se, että jos promillerajaa laskettaisiin 0,2, niin vaikuttaisiko se asia millään tavalla? Ei se vaikuta millään tavalla. Jos otat kaljaa, niin et sä mieti sitä, että onko se 0,0 tai 0,5, kyllä se sitten ajetaan tuolla ympäri humalassa ja sitä on jo tutkittu, että miten on esimerkiksi kuolonkolareissa, niin onko 0,0-0,5 promilleissa kuinka paljon tehty kuolonkolareita, että sitä ei ole varmasti laskettu. Onko sitä edes tilastotietoja? En usko, että sillä on mitään vaikutusta tässä promillerajan laskussa. Ministeri Kyllönen on esittänyt myös tätä alkolukkoa joka autoon rattijuoppojen liikkeelle lähdön estämiseksi. Tämäkin alkolukko lienee jollakin tavalla kierrättävissä, mutta minkälaisia vaihtoehtoja te itse tarjoaisitte rattijuoppouden hillitsemiseen? No sanotaan näin, että jos jää kiinni rattijuoppoudesta, niin esimerkiksi auto voitaisiin lukita pyörän lukolla tuomion ajaksi. Ja tietysti vakavissa onnettomuuksissa, jos on tämmöisiä kuolonuhreja, niin voitaisiin tietysti auto menettää valtiolle. Kannatan vähän tämmöisiä lievempiä toimenpiteitä sitten. Mutta tärkeämpi asia, mitä blogissanne olette nostanut tässä kyseisessä kirjoituksessa esille, on kuljetusalan tilanne. Kun ajatellaan polttoaineiden hintaa ja kustannusten nousua, niin minkälaisessa ahdingossa kuljetusala Suomessa nyt on? Siis kustannukset on kasvanut jo 10 vuotta ja hinnat ei ole sen olennaisesti kasvanut ollenkaan, eikä kuljetushinnat. Eli nythän esimerkiksi on polttoaine, dieselin veron noussut 12 senttiä litralta. Nyt jos EU päätetään, että se on euro 80 senttiä. Millä ihmeellä kuljetusala pärjää, kun se on muutenkin jo ahdingossa? Ei siinä ole mitään järkeä. Eli laissa pitäisi säätää, sama kuin taksiliikenteessä, mun mielestä laissa pitäisi säätää minimitaksa kuljetusalalle myös. Eli ottaa huomioon kustannukset ja muut, ja kuljetusala olisi tulevaisuudessakin kannattavaa.
tällä hetkellä kannattavuus on laskenut huimasti. Eli tämmöisiä toimenpiteitä pitäisi tehdä, että Suomessa kuljetusala vielä tulevaisuudessakin pärjää. Minimitaksa. Toisaalta tuo kilpailu on muutenkin epätervettä ulkomaisten kuljettajien ja kuljetusyritysten halpuuden takia. Mihin tämä ulkomaisten yritysten halpuus perustuu? Siis Suomessahan ajetaan kabotaasiliikennettä. Esimerkiksi jos vaikka Venäjältä tulee kuljetus Suomeen, Helsingissä purku ja on yrityksiä, jotka sitten tarjoaa halvemmalla hinnalla vaikka siirtokuorman Ouluun, jos on auto menossa sinne suuntaan, niin siinä edesautetaan harmaata taloutta, sitten kilpailukykyä siis näiden suomalaisiin nähden. Eli tässä on niin tämmöinen kannattavuusongelma, eli kilpailukyky suomalaisen kuljetusyrittäjien ja ulkomaisen välillä niin kuin pieni. Niin, ja sitten kun auto käydään tankkaamassa Venäjän puolella, ajetaan sillä polttoaineella Suomen maassa, niin tässä tulee myöskin merkittävä kilpailuetu. Niin, nythän on silleen, että venäläinen rekka voi tankata vaikka 1000 litraa tankkia, ajaa sillä 2,000–3,000 kilometriä Suomessa ja mennä takaisin. Samalla kun suomalainen joutuu maksaa siitä kaikki verot ja muut, niin se määrittää kilpailua kyllä huomattavasti. No minkälaisia vaihtoehtoja tässä näkisitte mahdollisiksi näiden ulkomaisten kuljetusyritysten kilpailuedon tasoittamiseksi? No esimerkiksi rajalle pitäisi tämä 200 litran raja asettaa. Sitähän EU ei kiellä, että maksimi, sanotaan kun tullaan raja yli, niin maksimi 200 litraa polttoainetta ja saa laittaa tankkiin. Siinä on tietysti yksi, mutta se on nyt pieni toimenpide, mutta se nyt ainakin vähän estäisi tätä niin kilpailun vääristämistä. Kun ajatellaan tätä verotusasiaa yleisesti, niin liikenneministeri on esittänyt satelliittipaikannukseen perustuvaan verotusmallin käyttöönottoa ja nimenomaan on tiemaksujärjestelmää vastaan. Te itse vastaavasti kannatatte juuri tiemaksuja. Miksi näin? No vinjettimaksulla, jos me oltaisiin 95, silloin kun me eri tiehun tähän vinjettijärjestelmään, niin me haluttaisiin kerättyä sillä yli 200 miljoonaa euroa sinä aikana. Eli ulkomaalaisilta rekoilta, jos me luetaan vinjettimaksua, kerätään vinjettimaksuna, eli päivämaksuna rahaa, niin sehän tekee vuodessa noin 12,5 miljoonaa, mikä tietysti ei ole kokonaisuuteen nähden kauhean iso summa, mutta sillähän jotakin kustannuksia katetaan. Ja EU-lain mukaan tietysti kaikiltahan pitää periä, eikä suomalaisilta myös, mutta pitäisi sitten suomalaisten saada esimerkiksi hakea se verohuojennuksena takaisin. Eikä tasataan tätä kilpailuetua ulkomaalaisiin nähden. Euroopassa nämä tiemaksujärjestelmät on varsin yleisiä ja vastaavasti, kuten sanottu, niin liikenneministeri ei näihin ole innostunut. Toimivia toimintamalleja siis on olemassa. Mistä arvelette johtuvan, että ministeri Kyllönen ei näihin ole tarttunut? Jaa, en voi hänen aivojen sisälle mennä, mutta esimerkiksi Ruotsissa, Hollannissa, Belgiassa on ollut pitkään tämä vinjettijärjestelmä. On se ollut Saksassakin, mutta siellä se on nykyään satelliittiin perustuva maksu. Mutta jos tämmöisen satelliittiin perustuvaan maksuun mentäisiin, niin sehän lisäisi taas kustannuksia. Että joka autossa pitäisi olla tämmöinen satelliittijärjestelmä. Että vinjetti nyt olisi Suomen oloihin paljon yksinkertaisempi ja helpompi ratkaisu ja halvempi. No tämä on siis blogin kirjoitusotsikko Avoin tilitys ministeri Kyllöselle ja varmasti liikenneministeri Kyllöselle on viestiä laitettukin kuljetusyrittäjien tilanteesta. Tämä vuodatus Uuden Suomen blogissa on saanut ainakin keskusteluaikaiseksi, mikä on hyvä asia sekin, mutta minkälaisiin toimiin katsotte kuljetusalalla voitavan ryhtyä kuljetusalan kannattavuuden parantamiseksi, ettei alaa valtion hyväksynnällä tai valtion määräyksellä tapettaisi? Keski-Euroopassa olisi jo liikekannalle pano ja rekat kadulla tukkimassa pääkaupungin kadut. Siis kustannukset pitää siirtää pois kuljetusyrittäjältä autoilijoilta. Eli niin, tämä kustannukset niin joko verohuojennuksena tai muulla tavalla, mutta ei voi enää lisätä kuljetusalan autoilijoiden kustannuksia. Eihän tällä kohtaa enää kannattaa, täällä menee konkurssiin firmat, niin kuin on nyt tapahtunut. No kuljetusyritysten ääni pitää saada kuuluviin. Minkälaiset terveiset haluatte laittaa Radiokajauksen kuuluvuusalueelle kuljetusyrittäjille, toki kansanedustajille ja myöskin päättäjille ja erityisesti kainuulaiselle liikenneministerille? Semmoisia terveisiä, että kuljetusala on semmoisessa ahdingossa, heidän kustannuksia ei voi enää lisätä. Konkursseja tapahtuu jo nyt, ja nyt kun kustannukset kasvaa ja kuljetushinnat ei nouse, niin yhä enemmän ajetaan autot enemmän loppuun, jolloin liikenneturvallisuus ei ainakaan parane, päinvastoin se pahenee. Hei, tässä Mervi Koponen. Tuli vastaan mitä vaan, kuuntele jotain suurempaa Radiokajauksesta.